Hei, mitä sieltä löytyikään? Nyt mä ymmärrän, nimittäin silloin kun me käytiin Heurekassa, niin Arto sanoi, että se on TV on yhteistyönä tehty. Tää on aivan niin kuin oltaisi yhtäkkiä Heurekassa. Katsokaa, tää on taustasäteily vähän korkeammin, niin kun näitä mittarit heittää tuolla tapissa. Tää on ihan arkipäivä. Kerrankin rehellinen mittari, sen takia mä halusin kuvata tässä just. Tässä on jostain syystä kellosta alkaa kai. Joo, mutta tää on minun uranimalli, antaa ihan sen suoraan. Ja sitten on tietenkin, totta kai niin kuin kuvio on kuullut, niin epäkunnossa kaikki, mikään ei tää toimi. Siellä lukee näin säteily. niin lukee, joo. Nyt, eikö näin. Mittari sitten tikuit tosiaan. Vanhaipaset kellot kun säteily, oliko niissä uraanipatterit? No ja näissä siis päästään eroon, kun on vähän perviä väliin. Niin se eristää sen. Ei, tilätä. Ei luoda tämmöistä harhaa ja illuusiota. Sitten on tavallinen suomalainen kivi. Sekin tietysti säteily hiukan. Hyvin vähän kyllä. Ihmisen kehossa oleva K40 niin. Määrä. Mikä se on K40? Kalium 40. Palovaroitin ilman suojakuorta. Se on Amerikki. Tässä on vaan opetettu sitä, että kaikki säteilee. Kaikki sitten kun siihen pannaan muovinen suojakuori, niin se on varmaan ihan turvallista. Joo. Siinä on kyllä muutakin kuin se muovinen. Sillä vaan luodaan se käsitys, että suojakuori kasvat siinä. Taustasäteily. Olematon. Mutta sitten on vielä uraanimalmikivi. Oi. Heti ongelmista päästään eroon, kun luodaan vähän perästä väliin. Ai, suoja. Se on kyllä näppärä kaikki nämä sitten. Fiksu. Joo. Tää on kyllä. Katsotaan, onko se ihan pimeä vai onko se jotain toinen? Ai, tää on ihan mustana. Eikö tää ottaa koko paska pois? Ne ei tässä halua se enää, että säteilyä nähdä. Joo. Siinä on. Mutta tässä nyt näkyy näitä alfaa ja beta. Voitko sä se selvä ravilla auttaa? Joo, kyllä mä olen tämän koneen monen kerran. Oho, siellä onkin hälytys päällä. Sieltä näkee nää. Nää on tää sumukammio. Wilsonin sumukammiosysteemi. Elikkä tuo. Joo. Mut niin kuin kuvihan kuuluu, niin kaikki on tää rikki ja paskana, mikä ne on. Sä voisit mainit, jos puuttuu joku oleellinen säteilymuoto tästä. Tästähän puuttuu heti röntgeni esimerkiksi, puuttuu kokonaan. Gammasta se ei puhuta mitään. Se on tämmöstä. Niin kuin mä sanoisin, 54 eri säteilylajeja ja niistä tunnetaan ehkä 3-4. Ja tässäkin on vielä, tässäkin muuten puhutaan vielä tästäkään säteilystä, esimerkiksi TVOlla ei puhuta mitään protonisäteilystä eikä myonisäteilystä. Alfa ja beta on ne, mistä hiukan puhutaan. Ja kyllä niitä puhuttuu niin valtavasti, kaiken maailman ionisaatiot ja niitä on kaiken maailman kvadrupolimomenttia ja muita isomerisäteilyä ja muuta. Ne on kaikki, niin kuin, ei mitään mainita, kaikki hyvää. Ja se, näistähän pitäisi olla vielä lopuksi kuva, kun niitä on kaikki yhtä aikaa. Miltä se näyttää, kun nämä pannaan päällekkäin samaa kuvaa, niin siinä on jo aikamoinen säpin. Niin, ja tässä kuuluu se, että tässä lyödään niin paksu lasi päälle, että normaali taustasäteily ei edes pääse tähän mittariin käsiksi. Se peitetään ihan täysin. Ihan vaan epähuomio. Niin, ihan vaan epähuomio. Eikä tässä nyt näkee hyvin, kun puhutaan säteilystä. Radioaallot on täällä, niin kuin näette, 10.3, täällä on näitä, noin. Eikä täällä puhuta radiotaajuuksista, kännykkätaajuuksista, mikroaalto. Näin ei ole mitään tekemistä säteilyn kanssa vielä tässä vaiheessa. Sitten tulee paljon mennä, siellä on infrapuna, sitten on näkyvä valo. Ja tässä tulee sitten ultravioletti. Ja täällä on vasta ensimmäinen laillisen säteily, kun te näitte.
tuota, se viautuu, kun se tulee, tämä lukema. 10 potenssi miinus 6, 7, 8. Niin tässä vasta alkaa tämä ultraviolet. Ja tässä on ensimmäinen laillisen säteily, vasta tässä tehtiin, mikä alkaa hajottamaan solukkoa ja atomirakenteita. Ja tuolla on gamma sitten 10 potenssi 12. Vaikka se on näin kaukana todellisuudessa. Kun aina puhutaan jostain mikroaaltosäteilystä tai kännykkäsäteilystä, niin on mitään tekemistä säteilyn kanssa. Tämä todellakin näkyy nämä röntgen ja gamma, mitkä puuttuu tuolta kokonaan. Joo, joo. Niin, ne. Kyllä. Se on jännä, että tuoltakin puuttui kokonaan. Ultravioletti säteilystä, kaikki puuttuu. Tuossa puhutaan sitten ionisoivasta säteilystä. Joo. Tää, sitä sitten selitetään, sitä tarkoittaa. Ionisoiva säteily on se, kun mennään sinne johonkin tuhanteen, kymmenteen tuhanteen elektronivolttiin, niin sitten rupeaa vasta irtoamaan niin atomin osia. Että tämmöinen röntgen on sitten jo niin aika. Anteeksi, ei mistäisi pois. Noin nyt. Sitten täällä on tämmöinen kiva juliste, missä kerrotaan, mistä säteily tulee. Luonnon taustasäteily 19%. Joo. Sisäinen. Ja sitten se on nimenomaan radon sisäilmassa, 68%. Tšernobylin laskeuma 0,2%. Se on ehkä ainoa luku, mikä tuossa pitää edes suurin piirtein paikkansa. Paljonko sitten on näiden meidän läheisten rakennusten tuottamat? Niin siis se, tässä puhuttu niin kokonaan se ydinvoimalla aiheuttama. Todellisuudessa radioaktiivinen taustasäteily on noussut 15-kertaiseksi TVO-toiminnan takia. Mutta mittarit ei näytä sitä. Tämäkin on jännä juttu, tämä 5,9 millisiivertti. Se on joskus ollut 4,6, sitten se on 4,7. Sitten sitä laskettiin pari pykälä ja nyt se on taas. Niinku, mutta todellisuudessa se määrät on aivan hillittömästi noussut. Tähän piilotetaan tähän sisäinen radon, tähän piilotetaan TV-aiheuttamia säteilyarvoja tähän. Ja se on niin kuin ihan, nämä prosentit on kaikki päin. Aina mikä tässä on edes suurin piirtein oikein, niin tämä Tšernobylin laskelma. Tämä osuus on tosiaankin reilusti alle prosentti. Kun ihmiset aina puhelee siitä Tšernobylista, se on jotakin iso. Todellisuudessa tähän on niin kuin TVO-osuus on niin, nostanut. Oma tuotanto on merkittävästi suurempaa. On, juu. Siis tähän tulee ihan, tämä on moninkertainen, kun sijoitetaan ionisoivat säteilyt mukaan ja ne aerot, mitä mittarit ei vaan näytä. Joo, just nämä näin, kaiken maailman termivireet ja isomerivireet ja hilavireet ja kaikki, mitä sieltä löytyy, tuollaisia säteilymuotoja. Mitä mittarit ei anneta mitata, ne kyllä näyttää, mutta niistä ei puhuta mitään. Sitten tuo kuva on vielä jotenkin semmoinen, että melkein tulee mieleyhtymä, että joo, täällä Olkiluodon rannassa lekottelemassa. Joo, totta kai. Kaikko on hauska ja ihan sen kun vaan mittarit raikaa. Tämä maailman luotettavin STUK, mikä on siinä. Se on kromikiltä. Ennen kuin mä olin kuunnellut Arto Lauri, niin mä ajattelin, että on turvallista, koska STUK ei sano mitään, että olisi säteilyarvot koolla. Mutta sehän onkin luotu siksi, että ihmiset olisi turvallisella mielellä. Kyllä. Tämä on pelkkä huijaus koko ihan alusta loppuun. Tämä oli siis aivan kaikki on pelkkä huijausta, valhetta, rikollista toimintaa. Tässä on sitten ihmisiä mukamassa katsottu. Ei toimi. No eipä tietenkään. Onko sillä? Joo. Ah, sillä kun se lähtee. En mä esimerkiksi katsota. Se muuttui koko ekkerä. Olisi kiva päästä esimerkiksi, otetaan vaikka Tampere. Montako sivua tää pitää? Kela siitä. Me ei yhtä lähde ulos. Ei. Napauta sillä. Mennään sitten tämän kanssa. On se vaikka lepotilaa niin ikavaksi, että päästään Tampereen. Ei nämä ole aina nämä samat. Just joo. Tuolta pääsee mittauspisteen valintaan. Missä on mittauspiste. Ei varmaan ota otti. Nyt tämä täytyisi tuolta varmaankin saada. Tämä hiiri on semmoinen, mitä
mä en osaa käyttää koskaan. Mikä on se tarkoitus? Eurojoki eteen. Onko se Pori? Se täytyy varmaan mennä ihan niin kuin, että Satakunta ensiksi tai mua kiinnostaa se Tampere. Mitä ne sanoo Tampere? Joo. Siellä on paperista tehty nämä vallitkin, nämä niin suojavallit. Lahonnut kattoa hiukan yritetty. Mutta siinä puuttui se taito, se notkeva, missä on tuossa puolessa välissä katkenut, lorpattaa tuo reuna tuosta alas. Se on aika hyvä sentään. Ja oleellista, että mikään ei tietenkään toimi. Siellä oikeasti säilytetään niitä kamalan kuumia uraanitankoja. Kyllä. Joiden jäähtymiseen tarvitaan vuosikymmeniä. Joo. Ja 40 vuotta. Joo. Niin jäi ne silloinkaan mitään jäähdy, mutta tuonne sen verran, että ne uskalletaan päästä edes niin sanotusti ilmatilaa sieltä vuotamaan. Mm. Se on ihan jännä. Nämä on vissiin kaikki paperista tehty, mutta nämä kaikki rakenteet. Ja tuostakin näkee nuo vallit ja kaikki on tehty paperissa. On se. Ja tuo on feikki. Tuossa oli vielä niin kuin vesialla. Että ei sitä vaan voida säilytä katelan tasapäivänä. Siellä on vaan projektori tuolla, mikä ajaa sen. Siinä on tyhjä tilalla. Ja tää on semmoinen, tää on niinku huijaustila ylipäätänsä näitä tätä, mitä se ei. Tää on kaikki feikkejä ja huijauksia. Tuonne voidaan mennä vielä katsoa. Yhden pontitkin ja se, ne pressukatot. Joo, niin näkyykin. Joo. Tässä on aika hyvin. Joo, nämä on nämä venttiilisysteemit, mikä täällä on pistetty. Täällä on ihan pressukattuja nämä kaikki. No kolmas osa on pelkkää lepattava pressua vaan. Siellä ei saa edes kävellä, se ei kestä edes miestä. Sama juttu nääkin katon, ei kestä edes miestä kävellä tänne. Kaikkihan jo heti käsiä. Näkyykö täällä se, missä on ne akut, se akkurakennus? Ei. Se... Täällä on tämä kaasuturbiinilaitos on sentään, että tämä on lisätty tähän. Mä olen takut, ei näy lainkaan. Katsotaan, ei siinä ole mitään mainittu. Tuolla on vierailukeskus. Onkalo. Ja täällä näkyy nämä megawattien valtavan kauhia syöttölinja, ionikanavat, kun tämä kulkee. Täällä ne on häivytetty tänne. Sitten ne on, tulevat täältä. Onko täällä joukossa sekin, mikä vie sitten sinne? Hevossuolle sitten. Joo, on. Niitä on tässä valtavat näet. Ne on hyvin häivytetty tänne ja sitten tulevat vaan tuosta. Niin, ja sitten ihmisillä tulee mielikuva, että täältä tulee valtakunnan verkkoon valtavasti sähköä. Joo, se harha just joku syötetä ihmisiä. Ja todellisuus kaikki menee suoraan Ruotsiin lyhentämättömän. Tai Norjaan tai mihin se sitten menneekin ryssäämään. Siinkö. Joo, täältä saa täältä katos. Ja tuosta puhutaan sitä, että niin... Tuossa tää... Mä olen tullut näissä ykkösessä ja kakkosessa molemmissa. Joo, ne mä tunnen täysin niin kuin omat taskuun. Ja voin katsoa, täältä on häivytetty se tuulmylly pois. Se on kyllä häipynyt todellisuudessa. Se vastaa todellisuudessa. Tuolla on vierasveneen satama. Muistatko sä vielä, miltä susta tuntui olla töissä? Oliko sulla silloin se sama paine? Joo, koko ajan. Se on just sitä, että sä katsoa ikään kuin putkeen läpi ja koko ajan on semmoinen. Se on sitä ydinapnea olotila. Se oli aina se väsymystila. Varsinkin kun tää sisätilus oli ikuutin ihan kriittisimmän paikan. Mentiin portaalta ylös ja alas. Oi taivas, se on kauhean. Nämä on ilmeisesti työntekijöiden autoja, että antaa se vähän käsitystä, koska osa tulee vielä linja-autoilla. Joo, siis, mutta tämä on nyt tyhjä, eli tämä on enemmänkin ollut tätä kolmosen rakennusporukkaa varten. Ne on nyt pääasiassa on täällä. Joo, siellä ei ole kovin paljon. Ei olekaan. Et, kyllä niitä varmaan... Tuolla on lisää. Joo, siis nimenomaan täällä ja täällä. Nämä on ne alueet, missä on porukka. Tuolla on sen sisääntuloportit. Tuosta kaasuturbiinilaitoksesta ei ole mitään tietoa, ja akusta puuttuu kokonaan. Kuuluuko nääkin siihen kaasuturbiiniin? Joo, siellä on valtavan kauhea säiliö. Ne kestää muutaman tunnin, kun on tyhjä, kun se kuluttaa niin valtavat määrät energiaa.
Onko nämäkin sitten ihan sitä varavirraksta? Joo, se hätäapu, säätö, järjestelmiä siellä on vaikka mitä. Kuinka pitkäksi aikaa nämä auttaa? 8 tuntia. Wow. Siis tommoitte säiliö polttoainetta. Ja tälläkään pyöritetään muut kuin vaan sitä hätäjähdytys, niin 8 tuntia. Siis se ei oikeasti ole mitään, jos ei, tulee kriisi. Ei, no sillähän siellä Fukushimaisuus kävi, että kaikki polttoaineet loppu kesken ja sen jälkeen niitä meni kuin papatta ja 25 reaktoria paskaksi. On vähän sen tyyppistä. Joo, siis täältä tulee sähkölinja, kun näitä tulee kauheat sähkölinjasyötöt ja täältä tulee, niin ne ionisysteemit tulee täältä läpi. Sitten on tosiaan täällä, tää on ykkösen ja kakkosen ionisyöttöjärjestelmät putkikiskosta. Tämä on ihan erilainen tehty. Täällä on valtavat muuntajasysteemit. Täällä on, näkyy muuntajat ja muut ionikanavat, mitä nyt tehdään. Onko näistä pyöreistä tässä ja sitten tuolla, niin onko niistä jotain erityistä sanottavaa? Mitä nämä on? No, ajatas nyt. Ne on... Mä rupesin miettimään. Täyssuolan poistolaitoshan tässä pitäisi olemaan. Ja tuolla tuommoiset pyörät. Joo, eikö mä kellaa, se on. Nämä on niitä täyssuolanpaistolaitoksia. Täällä on tiloja. Aatolla allaskin pitäisi löytymään jostain. Onko se jossain puolessa välissä? Onpas se. Joo, Aatolla. Joo. Täällä on sitä kalamurskaa, kun pumpataan mereen sitten täältä näin. Tuolta Aatolla altaista tonne noin. Oi, Suomen suurin ilmastoteko, no todella. No nee. Sitä se on. Intra. Eikä oi. Vaan ilmasto, vaan vielä merikin päälle. Joo, sekin tehdään vielä uusiksi. Niin. Onpa ne vaan. Tässä näkee hyvin, kuin mitätön osuus, ydinvoimaosuus on. Ydinvoima on ihan, siis tuo valkoinen, pian kapea markkina, niin tuossa ydinvoimaosuus. Katsokaa sitä, tämä koko energiapuhdus, mikä tässä on. Ja tämäkin on ikivanha tieto, 20. Ja siinä on vielä aurinko ja tuuli, kun se on valtavasti noussut tuo tuuliosuus. Eli niin kuin näette, siis ajatakaa nyt tämä koko palkiosuus, mitä se ydinvoimaosuus, se on joku, se ei ole edes 3%. Ja sekin vielä valhetta. Niin, että sanotaan, että se kaikki... Ei se ihmisille. Niin, eikä se tule edes ihmisille. Ja just se nimenomaan, että se on nyt ehdottoman välttämättä, että saada siinä ydinvoimaisen energian. Energiahuollossa se ei... Se ei vaikuta mitään. Ja niin kuin sä oot sanonut, se tuotetaan fossiilisilla oikeasti. Niin, ja nyt tässä on räjähdysmäisesti kasvanut tuuli- ja aurinko-osuus, mikä on tässä jo ohittamassa, huomakka siis tuulivoima on ohittamassa ydinvoiman tosaan. Ja vesi on ollut silloin jo. Niin, vesi on ollut silloin jo. Mutta tätä, sen takia tässä on näin vanhoja tietoja, 20 tietoja, katsotaan, kun on vesivoimaa. Nämä osuus, siis ydinvoiman osuus murenee. Se menee alle prosentin todellisuudessa energiaa, mutta näistäkin olisi niin kuin öljy ja nämä, niin nämä on liikenne. 1/3 energiasta on liikenne. Ja sitten mitä se uraani kaivaminen on, niin sehän vie noita fossiilisia just. Se on just nimenomaan, eli sieltä on iso osa just menee tuohon. Eli tässä niin kuin näkee valtavan konkreettisesti. Sitten huomaa tämä, että ydinvoiman osuus on romahtanut vielä tuollakin. Tämä 80-luvulla jossain täällä. Et missä se suurimman? Se on vähän ennen, no 2011. Kato, tuossa on puronut. Fukushiman on, että tuommoinen leikkaa pois, mutta ei niitä haluta näyttää tässä lainkaan. Ja puhumattakaan nyt laitettaisiin se nykyinen tilanne, aurinko ja tuuli. Niin, kato, kun niiden osuus on valtava lisääntyä. Ydinvoima kutistuu koko ajan tuossa olemaan. Kuitenkin, se on mikään merkitys. Niin, ne tiedot on nopeasti otettavissa, ne voisi olla ihan päivätarkkuun olemassa. Tämä on kerran tietokoneen takaisin. Ja täällä on nyt sitten just tätä Eurooppa. Nämä on ihan siis pelleilyä nämä koko. Niin, joo. Oi. Kyllä on ydinvoima. Se ydin on turvallista. Kyllä on hemmetin turvallista, joo. Maakaasu, öljy ja kivihiili. No se on kyllä jännä, kun katso tuossa, kuin se osuu. Kuinka paljon kuolemia kivihiilen ja öljytakin. Joo. Nämä on niin täyttä. Ydinvoiman takia ei kuole kukaan käytännössä. Ei kuole, joo. Se on tai ei ainakaan joka vuosi. 0,00 sitä rattaa. Voi. Tämä on niin feikkiä. Jopa maakaasu tappaa ihmisiä. Joo, kyllä. Yksikään toinen. No ei. Ei me päästä loppusijoitusluoloon. Varmasti.
Eikö lähde? Tämäkin on hajoa. Joo, ei tämäkään toi. Ei tämä mihinkään vielä. Oi taivaan. Kato, täällä on. Oho. Tääkin on hajonnut. Onks tää? Nyt. Katos. Mennään lujaa. Tänne illuusio on vaan. Tässä tosiaan tuntuu vauhdikas liike. Joo. Tää on just nimenomaan ihan huijausta. Melkein niinku nää sinulan hissi. Joo, kyllä. Ajattelin, että korvisiin knapsu. Ja lisätään. Tääkin kuuluu ehdottomasti 500 metriä on minimi. Nyt tää on ihan sama luola tässä, missä äsken oltiin. No ei, on. On tää se sama huone. Ei joo, ei. Tule sen katsomaan tänne. Tää on, kato, luoran tätä bentonittia ja muuta. Mut niin samaa tyyppistä. Me ollaan ihan samassa kerroksessa. Totta kai, ei kai, tää on nimittäin kaikko huijausta. Mutta kyllä tää niinku, ja sit on tätä just, ja sitä sama muovia kaikki, tätä raps muovia. Tätä sä oon aina katsoa, että kuinka paksus. On niin turvallista. On niin turvallista, joo. Tää on sitä kissahiakka, sit tää valkoinen osuus tässä. Se annetaan ymmärtää, että se on betoni, se ei ole sinne nähnyt. Bentoniittiponks. Niin, ja kato, sit on olevan niinku graniitti. Mutta tämä on todellisuudessa öljyliuskettaa, mihin keskelle se pistetään. Ja sitten täällä on, että tätäkin on, tätä on vissiin päivitetty. Tässä on jo noin paljon tehty tätä paskatunnea. Oi taivas, tätä on päivitetty. Se näyttää ihan huvipuiston vuoristoradalta ja siitä se on varmaan suunniteltu. Joo. Aivan sairasta. Ai se onko. Sitten ai ihana, tuo luvataan, että vakaat olosuhteet. Näytkö se? Joo. Lähikuva kuin vakaa. Jaa, sitten. Eikä. Joo. Aloitan pelolla aleista suomalainen. Just. Millimetri tuhannesosia vuosiluokka katoi ja todellisuus sen tuuman vuodessa meni. Joo. Eikö me ollaan täällä TVO-ohi Kirsin kanssa täällä tuhannen vuoden päästä. Tuolla tuhannesosa jäljellä. Eikö mä vaan näyttänyt Kirsille tuossa tuolla. Tuossa 10,000 jäljellä tuosta 100 vuoden jälkeen. Annetaan ymmärtää, että säteily häviää mystisesti. Joo, se katoo. Katoamaton säteily häviää kokonaan pois. Mutta ei se todellisuus niin häviä kuin leviä ympäristö vaan. Kiitos, muuten siellä Tsernobyl-dokkerissa, mutta hyvin sanoa. Kuka aiheuttaa sanoa ydinvoimasta, että sähkö tappaa. Juuri näin. Sanoit, että ydinvoimaa sanoi sen, että kuinka ydinvoimaa käytännössä kaikki ydinreaktorista, mitä tänne nimenomaan sappaa kaiken elämän. Joo, juuri näin. Kyllä. Se on ihan täysin helvetty. Joo, se on todella harvinaista. Ja saatana palvontahan se on, eihän se mitään muuta ole. Mikä maa sen ydinreaktorin niin kuin kehitti ensin? Oliko se Jenkki vai Venäjä? Ei, Saksa. Ei kukaan muu mitään osaa kehittää. Saksa teki kaiken. Sitten ne Einsteinit ja Teslat sitten varasti vannessa. Eikä nyt vielä mitataan tää kotona, mitä tulee, kun tultti sieltä. Noin 2 tuntia niin tää väli edellisestä mittauksesta siellä ydinvoimalan luona. Se meni ihan vaisuksi. Ei meni. Köysiä niitä sitten. Joo. Hakuusessa. Köysen aput. Nyt toi iso väli. Oho. 13. Mitä? 13. Eli se ajuu se. Eikö siellä saatu 8? Joo, eli Olkiluodossa saatiin 8 ja täällä nyt ollaan siis 15 kilometrin päässä, niin saatiin melkein tuplat, eli 13. On, ja ihan, että ei tosissaan ole kuin enintään 2 tuntia väliaikaa. Joo, eli tämä just tämä, miten se säteilypaine ajaa sitä, säteilypaine ja sitä moskoa eteenpäin, niin se näkyy näissä hyvin tässä systeemissä. Plus se, että ei se arvo ollut siellä joku 50 vaikea. Mm.
Joo, ei ollut todellakaan mitään puhutaan. No.